tuotteita 10 vuotta tai 12 vuotta tai 5 vuotta, 8 vuotta ja on niin kiitollinen ja sille ihmiselle, joka esitteli nämä minulle. Ja suuri osa näistä ihmisistä siellä, heillä oli tällaisia tarinoita. He eivät myyneet tuotteita, he käyttivät ja olivat kiitollisia siitä, että olivat saaneet tietää näistä tuotteista. Ja totesin siinä, että tehän olette täydellisiä Neolife-ihmisiä. Te olette täydellisiä verkostointi-ihmisiä. Miksi? Koska teillä on suuri sydän. Olette kiitollisia. Teillä on vahva tarina siitä, miten olette kokeneet näiden tuotteiden käytön. Ja sen sijaan, että kiität yhtä ihmistä tai sitä, joka esitteli nämä tuotteet sinulle, etkö sinä halua olla se ihminen, jota kiitetään seuraavalla kerralla? Eikö sinulla ole paljon ihmisiä, joita voisit auttaa kertomalla näistä tuotteista? Ja siinä ihmiset havahtuivat, että niinhän se on. Et ehkä koe olevani myynti-ihminen, etkä tiedä paljon Neolifesta yrityksenä tai tuotteista sinänsä, mutta sinulla on ne omat kokemukset. Älä näe itseäsi myynti-ihmisinä. Ajattele itseäsi sellaisena ihmisenä, joka haluaa auttaa muita. Haluat auttaa ihmisiä, joista välität. Selvitä, mitä ongelmia heillä on. Ehkä jollain on sama ongelma, mikä sinulla oli, jonka ratkaisit Neolifen tuotteilla. Kun ymmärrät vähän siitä, millaisia ongelmia heillä on. Ja voit sanoa, että mä oon kuullut monista ihmisistä, joita nämä ovat auttaneet. Tiedät mun tarinani, miten minulle kävi. Mä tiedän, että on paljon tyytyväisiä Neolife-asiakkaita, jotka ovat saaneet apua näistä. Jos sinulla vielä ei ole itselläsi kokemusta kertynyt näistä, voit kysyä ylälinjaltasi, että millaisia tarinoita näistä tuotteista löytyy. Ja voit lähettää tietoa uudelle ihmiselle tai kutsua hänet juttelemaan sponsorisi tai ylälinjasi kanssa tai kutsut hänet mukaan kotikutsuille tai tapahtumaan. Jos tuotteet eivät jostain syystä voi olla avuksi, voit sanoa, että valitettavasti sekoitinkin sen johonkin toiseen. Mutta siellä oli paljon naisia paikalla ja monet naisista siellä tuumasivat, että niin, kyllähän mä pystyisin auttamaan muita. Kyllä mä voisin olla se, jota kiitetään. Ja kun puhutaan rahasta, he kaikki totesivat, että olisihan se kiva tienata vähän ekstra rahaa. Miten sitten sitten kun pitää mielessä sen, että uusilla ihmisillä, että saa 25% alennusta ja lisäksi 5 tai 10% ja saa niitä tuotepaketteja. Eli kun puhutaan Smart Startista, kun olet auttanut ihmisiä ja he toteavat, että tämähän auttoi ja haluavat ostaa lisää. Jos he tekevät Smart Startin, josta puhuimme tässä aikaisemmin, mikä on se taloudellisin tapa aloittaa. No, kuulostaa järkevältä tehdä Smart Start. Ja sitten tiedän, että jos sponsoroin mukaan 2 ihmistä, olen tehnyt itse 1000 pisteen tilauksen ja 2 muuta lähtee mukaan, jotka tekevät sen, niin siinähän tulee hyvin pisteitä. Ja se saavutetaan puhumalla ihmisille. Ja jos ihmiset haluavat tuotteita halvemmalla, niin miksi ei tehdä sitten 30% alennuksella Smart Starttia? Siinä säästyy rahaa ja saa ilmaisia tuotteita. Jos saadaan siihen semmoista momentumia, se ei vaadi paljon työtä, se on vain puhumista ja puhumista. Ja sitten meidän täytyy hyväksyä, että monet näistä ihmisistä, jotka lähtevät mukaan saadakseen tuotteita halvemmalla, sponsoroivat 2 uutta ja saavat lisää tuotekrediittejä siinä. He eivät välttämättä jatka myynti-ihmisinä, kun he ovat maksimoineet lyhyessä ajassa siinä alussa nämä ekstra edut.
he saattavat vähän hidastaa ja heistä voi tulla vain käyttäjiä, mutta ainakin meillä on sitten enemmän käyttäjiä kuin aikaisemmin. Ja silloin tulee hyvä ryhmä ihmisiä sinun ympärillesi. Ja he ovat myös saaneet lisätuloja siinä tehdessään näitä. Osa heistä sitten haluaa jatkuvasti tehdä lisätuloja. Kuusamossa, kun tapasimme ihmisiä, tiedämme missä he ovat, ja nyt on kulunut viikko vasta siitä. Uskon, että tulee näkymään lisää toimintaa. Olemme nähneet jo pari asiaa. Olemme nähneet, miten eri tiimit kokoontuvat yhteen ja järjestävät tilaisuuksia. Se on hienoa. Olemme myös nähneet sponsorointia. Vieraita, jotka tulivat sinne, on sponsoroitu mukaan. Eilen kuulin, että siellä on vieraita lähtenyt mukaan. Vielä ei tiedä, mihin suuntaan he lähtevät, käyttäjiksi vai bisnesihmisiksi, mutta on kuitenkin hienoa, todella hienoa nähdä tällaista kehitystä. Eli kaikki te siellä Suomessa, järjestäkää niitä omia tapahtumia. Jos koette, että olisi hyötyä siitä, että minä tulen paikan päälle, niin voitte ottaa yhteyttä ja katsotaan, mitä saamme järjestettyä. Ja vaikka ajattelet, että en mä tiedä, että onko minulla tarpeeksi poruttaa, että Tuumasin kannattaa tulla, niin järjestäkää silti keskenänne niitä tapahtumia. Ne fyysiset tapahtumat ja ilmapiiri siellä ovat edelleen niin tärkeitä. Nyt sitten katsotaan vielä, mitä on tiedossa. Ei ole kovin montaa asiaa minulta tulossa tällä hetkellä. Tukholmassa meillä on maanantaina